Olisi uuden videon aika ja eletään heinäkuun loppupuolta. Eli perjantai on tänään, kun mä tätä teen. Ja ajattelin tehdä kurkkusalaattia ja sinappikurkkusalaattia. Mullahan on mun kanavalla, mä oon tehnyt jo pari vuotta sitten semmonen chili valkosipulikurkkusalaattiohjeen. Ja vuosi sittenkin on päivitetty versio siitä. Mä voin sen linkittää sitten tähän videon kuvaukseen, eli sieltä löytyy. Ja mähän teen aina kurkkusalaatin hillosokeriin. On semmoisia versioitakin, että se surrustetaan jollain maissitärkkelyksellä tai vehnäjauholla. Mutta tämä hillosokerin versio on hyvä. Ja nyt mä halusin sitten kokeilla tämmöistä sinappikurkkusalaattia. Ja mä aina tykkään, mä ihastun johonkin esimerkiksi joihinkin makuihin, vaikka esimerkiksi noihin valmiiksi vaikka kurkkusalaatteihin, niin mä katsoin nyt esimerkiksi niitä tuoteselosteita, että mitä niihin on laitettu, niin siellähän oli tosiaan esimerkiksi, että väriä tuo kurkuma. Ja sinapissahan on myös kurkumaa. Eli tähän tulee nyt sitten kurkumaa ja samoin sinne tulee valkopippuria tähän kurkkusalaattiin ja niin edelleen ja sinapin siemeniä. Joo, eli tämmönen ja tää on nyt ihan mun oma kehittämä tämä ohje. Ja siihen tulee sitten, tähän tulee kilo kurkkuja, avaamaan kurkkuja. Nyt oli tullut jo kauppoihin. Ne vielä vähän tästä halpenee, mutta mä halusin alkaa jo tekemään. Tää maksoi 2,30 kiloa, mutta kyllä kyllä ne vielä siitä halpenee, mutta mä tykkään tehdä joululahjoja ja tämmöisiä lahjoja ja muutenkin vaikka syksyllä jos menee vieraille, niin voi viedä mennessään sitten vaikka mökille niin tuliaisena kurkkusalaattia. Nämä on aivan ihania, mukavia tuliaisia. Sitten siihen tulee, yleensä mä oon laittanut 2 isoa sipulia, mutta tämä sipuli painaa 280 grammaa, tämä on iso sipuli, niin mä laitan tämän. Ja sitten tässä on 1 paprika ja tämä painaa 200 grammaa ja tämä paprika, niin laitetaan se. Ja ihan 10% väkiviinaetikkaa sitten tulee tähän. Mutta nämä pilkotaan ihan pieniksi kuutioiksi ja kaikki kuutioidaan tähän samaan yhteen isoon kattilaan. Kaikki kuutioidaan. Ja sitten siihen lisätään toi etikka ja mausteet ja jatketaan siitä sitten. Mutta nyt mä pilkon nämä ainekset. En kauhean tarkkaan näytä, miten mä nämä pilkon, kun jokainen osaa varmaan pilkkoa. Ja sitten niissä mun aikaisemmissa videoissahan näkyy. Mutta mä voin näyttää nyt tämän vinkin, että miten jos mä käsin puukolla leikkaan, niin mä leikkaan ensin tämmöisiksi 0,5 sentin pitkiksi siivuiksi tämän kurkun. Näin. Sitten otetaan pari vaikka tästä, niin taas tästä 0,5 sentin ohuiksi viipaleiksi tai siivuiksi. Ja sitten tästä niin tulee tosi hyvän kokoista tämmöistä pientä kuutio. Eli tää on ihan kätevä tehdä näin. Eli kaikki tehdään mahdollisimman pieniksi kuutioiksi. Yksi asia, mikä muuten mulla näköjään unohtui tässä, niin on valkosipuli. Tähänhän tulee valkosipuliakin. Hyvä, että muisti. Eli
3 kynttä otan tästä sitten, niin valkosipulia pitää laittaa. 3-4 valkosipulin kynttä. Tietysti oma maun mukaan. Jos ei tykkää valkosipulista, niin älä laita valkosipulia. Mutta hyvä, että muistin, ettei unohdu, koska se on ainakin tässä minun kurkkusalaatissa olennainen asia. Se tuo hyvää makua. Ja tykkään purkittaa aika pieniin purkkeihin, mitä löytyy. Se on sitten mukava tuliainen. Mutta minä jatkan tästä. Kaikki piipaloidaan tuohon saman kattilaan. Täällä on nyt sitten kaikki kurkut leikattu kuutioiksi. Semmoista piti sanoa tästä sinappikurkkusalaatista, että löytyy ohjeita sinappikurkkusalaatista, johon on laitettu sitä sinappijauhetta. Mulla ei ole sinappijauhetta, mulla joskus varmaan ennen joulua ostan ja mä haluan tehdä, mähän teen joululahjaksi myös itsitekosta sinappia, mutta nyt mulla ei oo. Niin jos sä käytät sinappijauhetta, niin se sinappijauhekin lisätään sitten jo tässä vaiheessa, kun maustetaan tätä, niin se sinappijauhe lisätään sitten tähän pari teelusikallista esimerkiksi. Niin se lisätään jo siinä vaiheessa, kun tätä kypsennetään, tätä mössöä. Mutta jos käytetään sinappia, niin se lisätään vasta sen jälkeen, kun otetaan toi seos liedeltä pois. Eli semmoinen ero siinä on. Ja tosiaan niin minä käytän tätä hillosokeria, mutta useimmissa ohjeissa käytetään suurusteena vehnäjauhoa tai jotain jauhoa. Nyt pilkotaan vielä sitten nämä sipulit ja paprika. Aika huono sipuli. Onneksi mulla on tuo lisää sipuleita. Onpa huono. En käytä tätä. Otetaan toinen sipuli. En mä viitti laittaa tätä tähän. Uusi sipuli. Biojätepussiohjeen tämän biojätepussin valmistusohje löytyy tuon kanavalta. Aina kun mä rupean tekemään jotain tämmöisiä, missä pitää pilkkoa vihanneksia ja tulee tätä biojätettä, niin mä aina teen tämmöisen sanomalehdestä biojätepussin, koska se on niin kätevä viiä sitten mennessä tonne ulos.
Niin, sitten on tämän maustamisen vuoro. Ja mulla on tässä, niin tämä on 1,25 milliä tämä mitta. En tiedä näkyykö se, mutta mulla on tämmönen mitta kuin 1,25 milliä, eli puoli kuppia noita Amerikan mittoja. Eli 1 desi ja 1/4 desi, mutta mä laitan nyt tällä mitalla, kun mulla se on. Ja 10% väkiviinaetikkaa. Näin. Sitten laitetaan sinne suolaa. Ruokalusikallinen merisuolaa. Nyt mulla on tässä hienoa. Eli 1 ruokalusikallinen merisuolaa. Se laitettiin sinne. Sitten laitetaan. Mä en laita nyt paljon näitä sinapin siemeniä, vaikka tää on sinappinen kurkkusalaatti, kun mä laitan sinappia sitten tänne, niin mä laitan nyt yhden teelusikallisen sinapin siemeniä. Sinapin siemeniä. Sitten tulee valkopippuria. Ja siis tää ohje on ihan mun omaa päästä keksimä. Mä katsoin noita tuoteselosteita noista mitä ne sisältää, niin siellä luki, että on valkopippuria käytetty ja näin päin pois. Niin nämä on siis ihan sen perusteella teen. Niin laitetaan puoli teelusikallista niin valkopippuria. Eli puoli teelusikallista valkopippuria. Mä aika usein, jos mä haluan tehdä jotain samanmakuisia ruokia, niin mä aina katson ne tuoteselosteet ja mä sen mukaan rupen tekemään. Ja tosiaan niissä luki sitten sinappikurkkusalaatissakin, että käytetään kurkumaa. Tää kurkumahan tuo väriä. Niin mä laitan nyt sitten kurkumaa tänne. Elikkä laitetaan 1 teelusikallinen ainakin nyt aluksi kurkumaa. Ja sinapissakin on muuten kurkumaa. En tiedä, onko tässä sinapissa. On. Kurkumaa ja cayennepippuria on tässä. Tää on nyt, mä laitan tähän sitten tätä sinappia, mutta en vielä. Mä laitan tuota tulista sinappia. Sitten siihen tulee kuivattua tilliä. Niin 1 ruokalusikallinen. Kuivattua tilliä. Näin. Ja vinkkinä. Ja mä aion vielä joskus tehdä. Niin mä rupesin miettimään, että mikä olisi kans hyvän makusta, niin on karri kurkkusalaatti. Niin näitähän voi tehdä itse omaan makuusia niin paljon kuin haluaa. Mielikuvitusrajana. Eli nyt tänne meni tää 1 teelusikallinen tätä kurkumaa ja sinappi laitetaan vasta ihan lopussa. Sitä ei laiteta nyt, koska jos mä käyttäisin sitä sinappijauhetta, niin se laitettaisiin nyt tässä vaiheessa. 2 teelusikallista tähän, mutta nyt ei laiteta. Katsotaan vaikuttaako tuo, kun se rupeaa keuhumaan, että värjääkö se yhtään. Ja mä lisään kurkumaa sitten tarvittaessa. Nyt tää laitetaan sitten hellalle. Täällä on nyt se etikka. Tähän ei lisätä vettä. Ja sitten kun tää rupeaa porisemaan ja se etikka rupeaa niinku kiehumaan, niin sitten lisätään sinne 250 grammaa hillosokeria. Eli laitetaan tämä nyt porisemaan hellalle.
Ja mitataan hillosokeria valmiiksi. No. Nollataan tämä. Ja 250 grammaa tulee tähän kiloon. Noin. Siinä on 250 grammaa hillosokeria. Ja tässä tosiaan tämähän sisältää tämä hillosokeri niin säilyntäainetta. Niin tämä on säilynyt, kun mä oon tehnyt sitä toisenlaista kurkkusalaattia, niin tämä säilyy tosi hyvin. Hillosokerin sisältämä hyytelöimisaine on pektiiniä, jota saadaan hedelmistä. Ainekset: suomalainen juurikassokeri, hyytelöimisaine, happamuuden säätöaine, säilyntäaine. Näin. Eli tämä lisätään sitten, eli hillosokeri lisätään sitten, kun täällä alkaa kunnolla lämpö nousemaan ja vähän niin kuin kiehumaan sitten, kun näistähän lähtee sitten nestettä näistä kurkuista. Lisätään sitten hillosokeri ja sitten annetaan kypsyä näiden paprikoiden ihan kypsäksi. Mä viimeksi kypsytin 15 minuuttia, mutta mä taidan nyt tällä kertaa vielä 20 minuuttia kypsentää, koska kun mä söin niitä, niin mä totesin, että ihan hyvin voi kypsentää vielä enemmän. Että niistä tulee oikein pehmeitä, noista paprikoista varsinkin. Eli nyt annetaan tässä sitten muhia. No nythän se rupesi kiehumaan. Lisätään ihan kohta sitten toi hillosokeri. No niin. Täällä on ruvennut pöhinä käymään ja mä lisään vielä toisen lusikallisen, teelusikallisen tätä kurkumaa tänne. Eli siellä on nyt 2 teelusikallista kurkumaa, niin tulee tämmönen kiva keltainen väri. Ja sitten lisätään tämä hillosokeri. Eli tässä on 250 grammaa. Se on noin 2,5 desiä, koska tämä on 5 desin tämmönen pakastusrasia, niin puoli desiä sitä. Niin. Mutta on ihan gramma vaakalla, niin mitannut tonni. Siinä on 250 grammaa hillosokeria. Ja nyt se saa tässä miedolla lämmöllä porista 15-20 minuuttia. Mä kun aikaisemmin tein niitä kurkkusalaatteja vuosi sittenkin, niin mä keitin 15 minuuttia. Mutta sitten kun mä söin niitä kurkkusalaatteja säilyttyjä, niin mä totesin, että ihan hyvin voi vielä enemmän kypsentää. Tää paprika menee pehmoseksi ja niin päin pois. Eli mä annan tässä nyt 20 minuuttia tän sitten muhia miedolla lämmöllä ja välillä käyn sekoittelemassa, koska täällä on tätä sokeria. Ja niin kuin huomaat, niin tässä ei ole yhtään vettä. Että tää näistä kurkuista ja vihanneksista tai paprikasta niin liukenee vettä. Eli tähän ei ole lisätty kuin se etikka. Ja tästä tulee hyvää. Näin. Nyt se saa jäädä siihen muhimaan miedolla lämmöllä niin 80 minuutissa.
No niin, nyt tämä on kiehunut täällä 20 minuuttia ja mä siirrän nyt pois levyltä ja otan levyn pois päältä. Ihana väri tuli tästä kurkumasta. Ja tosiaan vinkkinä, että kurkuman tilalle voisi laittaa vaikka 2 teelusikallista karria. Karrikin sisältää kurkumaa ja siinä on myös muita makuja. Sopii todella hyvin. Olen lukenut semmoistakin sinappia, jossa on karria. Joissakin sinapeissa on. Ja nyt lisätään sitten tähän sinappia. Ja mulla on siis tämmöistä tulista sinappia. Ja tämä sinappi sisältää kurkumaa ja cayennepippuria. Mä laitan 3 töräytystä, eli noin 3 ruokalusikallista tätä. Ja jos haluat, niin voit laittaa vaikka mietoa sinappia, mistä itse tykkäät. 1, 2 ja 3. Sekoitetaan ne sinne. Tämäkin suurustaa, kuten tomaattiketsupit ja tomaattipyreet. Kuten huomaat, niin se lähti tällainen suurustumaan. Tämä tuoksu on siis todella hyvä. Todella hyvä tuoksu. Maistetaan. Otetaan tuosta lientä. Voi herranjestas, miten hyvää. Todella hyvää. Eikä ollenkaan, vaikka tämä oli tulinen sinappi, mutta kun tässä on tätä hillosokeria, niin se häviää tähän. Melkein suosittelen laittamaan tämmöistä. Tämä on edullista, tämä ei ole mikään maksettu mainos, mutta tosi hyvä makusta tuo Pirkan tulinen sinappi. Siis tästä tulisi tosi hyvää, aivan ihanaa. Mä oon nyt todella onnellinen tästä mun tuotoksesta. Kyllä tätä kehtaa tarjota. Ja nyt kun tää purkitetaan, niin sehän sitten tiivistyy vielä semmoiseksi, kun tässä on tätä hillosokeria. Ja tämä säilyy siis, mä oon tehnyt, niin tää säilyy vuoden siis kellarissa tai jääkaapissa. Mulla on siis oma kellari, tai siis meidän taloyhtiössä, missä mä asun, niin meillä on onneksi kylmä kellari. Mä sen takia tykkään tehdä näitä säilykkeitä, koska mulla semmoinen kellari on. Mä teen paljon säilykkeitä talven varalle. Miten se on ihanaa, kun talvella, niin kun tuiskuttaa lunta, niin ei tarvitse lähteä kauppaan ostamaan vaikka kurkkusalaatteja, jos on hampurilaistarvikkeet kotona. Mut hei, seuraavaksi purkitetaan. Ja mulla on purkit jo tossa desifioitu. Ja mä vähän vielä kuumennan. Ne on desifioitu, mä pikkusen vielä kuumennan niitä nyt. Ja sitten purkitetaan. Pistetään vähäksi aikaa tänne, että ne kuumenee uudestaan. No niin, sitten purkitetaan. Mulla on tosiaan nämä kiehautin 5 minuuttia. Pesin purkit hyvin ja kiehautin 5 minuuttia. Ja ne on nyt kuumia. Ja sitten purkitetaan.
semmoinen olisi kätevä semmoinen suppilo, mikä on tarkoitettu tämmöisien säilykkeiden ja hillojen purkittamiseen. Se on isompi se suuaukko siinä. Niitä ei ole tuommoisissa tavallisissa kaupoissa, mutta varmasti löytyy isommista. Kävin katsoa kyllä netistä, niin tämäkään ei ole mikään maksettu mainos, mutta Puuilossa näytti olevan ainakin. Olisiko verkkokaupassa siellä? Aina tulee mieleen tällainen syksyllä, että semmoinen on hommaamatta. Mutta tämmöisellä kastikekauhalla onnistuu hyvin, kun tämä on hyvin muotoiltu. Mä oon kyllä todella tyytyväinen, kun tästä tuli niin hyvän makuinen. Ja tosiaan niin mausteet on kyllä ihan omaa keksimät tänne. Ja näitähän voi tehdä eri makuisia mielensä mukaan. Tosiaan se karri sopii erittäin hyvin. Sitten mä oon tehnyt sitä chilistä. Ja sitten voi tehdä ihan pelkästään kirkasta, ettei laita ollenkaan mitään sinaappia eikä mitään muita. Tekee vaan ihan perus kurkkusalaati sipulilla ja paprikalla ja kurkulla. Ja jos ei tykkäisi paprikasta, niin jättää pois. Kaikkihan ei tykkää paprikasta. Mutta tämä paprika tuo tähän kivaa väriä. Tämä kurkumahan on semmoinen, että se tietenkin vähän värjää. Että tämmöiset mustat työvälineet on hyvät tässä. Ei tullut ihan täyttä purkkia, mutta mä jätän tämän vajaan tänne mun jääkaappiin ja syön se ensimmäisen. Näin. Sitten puhdistetaan kierteet. Painellaan vähän alas. Sitten puhdistetaan kierteet huolellisesti. Tää on kuuma tää purkki. Ja sitten kun tää on jäähtynyt kunnolla vuorokauden päästä, niin sitten mä vasta pesen noi reunat, koska nehän on nyt tahmeet, kun se on sotkeutunut tässä purkittamisessa. Mä katon, jos mä löydän vielä pienen purkin tolle, niin
Mulla on tossa noita. On noita kyllä. Sitten kannet. Vähän kuumat. Tuohon mä hommaan pienemmän purkin. Sitten kiristetään. Mäpäs vaihdan tän. Sitten pitää kiristää ja sen verran kun saa. Ja kun nämä on tässä jäähtynyt, nämä on nyt vuorokauden tässä huoneen lämmössä, niin kun nämä on tässä jäähtynyt, niin kuin pikkuhiljaa kun ne lähtee jäähtymään, niin mä kiristän niitä aina lisää. Mäpäs laitan ton yhden vielä tässä välissä. Katkaisen hetkeksi videoinnin. Noniin. Pienempi purkki löytyi, niin on siinä nyt kaikki sitten. Tää on semmonen tää oli 4 desiä, nämä näin. Eli tästä tulee semmonen 18 desiä suurin piirtein tätä kurkkusalaattia. Ja nyt annetaan sitten olla huoneen lämmössä tämä ainakin yli 12 tuntia. Mä annan olla seuraavaan päivään. Eli yön yli, nyt on kello vasta aamulla 9:30, kun mä tätä teen, niin huomenna aamulla mä vien sitten mennessä, kun mä lähden ulos, niin nää kellariin. Ja sitä ennen mä puhdistan nämä reunat ja pistän tänne etiketit. Aivan ihana tuliainen ja joululahja. Hei, peukuta, jos tykkäsit videosta. Kommentoi, ootko tehnyt, mitä mieltä olit videosta ja aiotko tehdä ja oletko sinä jo aloittanut säilynnän. Olisi muuten kiva tietää, mitä kaikkea sä haluat säilyä ja onko sulla vinkkejä tai semmoisia ehdotuksia, mitä mä voisin ehkä, mistä voisin tehdä video. Mullahan on siis semmoinen soittolista täällä mun kanavalla kuin säilöntä, että mä oon esimerkiksi Mehumaijalla tehnyt omenamehua ja omenasosetta on siitä mäskistä tehnyt ja niin edelleen. Ja sitten on myös omenahillo-video, oikein semmoista vaniljaisesta. Mutta vinkkejä saa antaa. Mutta nyt, tämä video oli tässä. Kiitos kun olit mukana. Ja olen erittäin tyytyväinen tähän tuotokseen. Tästä tuli tosi hyvä. Moikka!